Pesäpalloa selvästi pelattu, kun räpylä jäänyt siihen Ristivaaran juurelle. Minä en jää Nurmes kutsuun. Se on Tapio T. Terve, moro hei. Helteiset terveiset Nurmeksen kaupungin Ylä-Valtimo-nimisestä lähiöstä. Näin leikkisesti sanottuna. On siis saavuttu Pohjois-Karjalaan ja päätin lähteä pienen maantielenkin heittämään. Vähän katsellaan maisemia, nautiskellaan kesäpäivästä ja sitten ajellaan tonne Valtimon kirkonkylälle Lokkisaareen uimarannalle uimaan. Maantiepyöräily on mukavaa. Kaikenlaisella kalustolla. Ei muuta kuin tervetuloa kyytiin. Samalla tällä ei 15 kilometriä tunnissa lujempaa pääse, vaikka reenaisi. Tämä on yhtä hyvä tämmönen harjoitusvastustaja, mitä on tuo Inseera Canyon. Ei kulje liian lujaa, mutta polkia saa. Hellettä pitäisi heittää koko siksi aikaa, kun täällä Pohjois-Karjalan suunnalla lomani vietän. En valita. Vastapainoksi on talvipyöräilyä luvassa taas puolen vuoden päästä. Näillä paikkeilla loppuu Ylä-Valtimojärvi. Siinä tienhaarassa, mistä sitten Nurmesta kohti käännytään. Voisin pitää juomatauon. Arvioit sen, että ehkä vartti ja reilut vesihömpsyt. Se on hyvä näin kuumalla. Tästä alkaa graaveli. Ylä-Valtimon jäädessä taakse. Sivakkajoki. Ikiaikaiset gravelit pohjois-karjalalaisissa perinnemaisemissa. Ne kulkee täällä vaarojen välissä. Se, että pyörässäni on Shimano Nexus 3, tarkoittaa, että edessäni on ensimmäinen tunkkauspätkä. Vähän kattelin korkeuskäyriä. En turhan tarkasti. Veikkaan, että nousumetrejä on. Ylämäen selätettyä niin olen saanut matkaseurakseni perhosia, paarmoja. Nyt yksi istuu kameran päällä. Ihme linssipaarma. Lensi pois. Sen lisäksi koko pataljona erilaisia irtokärpäsiä. Bzz. Siellä on mukavan kumpuilevaa ollut. Ykkösvaihteella jaksaa tämmöiset pikkumäet kiivetä. Äsken tuli puoli tuntia täyteen, pidi toisen vesitauon.
Lappi ajettu tuolta kesäpaikalta. Mitä näen ympärilläni? Vanhan hakkuuaukeon, jossa kasvaa nuori mäntymetsä. Karkeata mursketta tien pinnalla. Mitä arvioin, että ympärilläni on tiheän sekametsikön lisäksi ehkä muutama hirvi ja kansalliseläimemme karhu, joka luonnostaan väistää itsekseen puhelevia pyöräilijöitä, joilla on kamera kädessä. Nurmiksi on ehkä 15. Vettä on vielä. Yksi pannaani alkoholiton olu. On hienon näköistä. Jotenkin tämä pohjoiskarjalalainen maisema sytyttää. Tämä moderni soratiepyöräily ei minun mielestäni saa jäädä kalustosta kiinni. Kaikenlaiset pyörät sopivat tähän tarkoitukseen. Triathlon aika-ajopyörällä en ehkä tänne lähtisi. Jokaisen mutkan takana on aina uusi maisema. Tässä mitä on muutamia mäkiä ollut, on pystynyt polkemalla nousemaan kaikki. Ainut missä piti jalakautua oli se ensimmäinen vähän kovempi nyppylä tuossa alakumatkasta. 13,5 kilsaa taivallettu. Ehkä 50 vielä edessä. Tämä Ritolan tie, joka Ylikylää kohti lähtee Valtimojärven itäisestä päädystä, päättyy tähän ja näköjään saavutaan sitten tänne Ylikylään juuri nyt. Se tällä lenkillä vaan 1,5 pannaan ja kun jälkimmäistä olin tuossa syömässä ja se oli niin hyvin kypsynyt sitä keskikohdalta, että putosi se yläosa tielle. Siitä joku pohjoiskarelialainen lintu saa lounaan. Alkuperäinen suunnitelma on siis vetää Porokylän kautta. Porokylään tulee tästä 10. Nyt tuo näyttää, että 13 kilometriä nurmeksi, jos tuonne vasemmalle päin lähtee. On pieni mietinnän paikka, kumpaa reittiä mä nyt seuraan. Mitään GPS-jälkeä mulla ei ole tänne etukäteen tehtynä. Oikea tai vasen edessä on vain hyviä vaihtoehtoja. Siitä tulee auto, niin mäpä siirryn tien sivuja. Vähän katselle vaihtoehtoja. Reitin varrella on järvi, jonka nimi on Lautiainen. On mahdollisuus mennä kyseisen järven itä- tai länsipuolta. Jos menee Porokylän kautta, menee silloin kyseisen järven länsipuolta, jonka minä valitsin, koska täällä on gravel. Tietenkin. Suunnilleen toinen kerta, kun jalkaudun tänään. Nyt nämä on poistettu Ylikylästä. Mäen nousunopeus 5 kilometriä tunnissa. Veikkaan, että jossain on alamäki, joka antaa 200-kertaisesti anteeksi. Olipas alamäkeä kyllä varmaan 3 kertaa sen verran, mitä tuli äsken kiivettyä. 125 metriä oli tuolla mäenhuipulla Karhemiinin mukaan korkeus merenpinnasta katsottuna. Nyt on 97. Melkein 30 metriä vuotusta. Edellisestä videoklipistä on tullut nousua sitten 11 metriä. En olekaan hirveästi seurannut
lenkkeillä paljonko korkeus merenpinnasta on. Ei siinä. Mäkistähän se on Uudellamaalla Etelä-Suomessa, kun lähtee käymään Vihdissä tai Karkkilassa, Lohjalla. Sitten mä veikkaan, että ne nousut ja mäet korkeudet merenpinnasta hieman jää kakkoseksi, kun katselee näitä lukemia. 113 metriä, 114, ehtiiköhän tulla 115 tuohon mäen huipulle. 7% nousua ja 131 metrin korkeudessa. Eikä vielä mäen huippua näykään. Mitäs mä sanoinkaan tuossa aikaisemmin kesällä ennen kuin lomat alkoi? Mua kutsuu hiekkatiet. Huipulla viimeinkin. En tiedä onko reitin korkein kohta tässä. 143 metriä merenpinnasta. Tämä tarkoittaa, että 47 metriä saattaa olla muutaman kilometrin matkalla korkeuseroa eri paikkojen välillä. Semmonen pyörä semmoisella vaihteella. Hyvät kävelykengät messiin. No nyt se sanoo korkeudeksi 158 metriä. Ja voi olla, että täältä tulee muuten vauhdilla alas. Katsotaanpa paljonko tulee puotusta tässä. Uskaltaako ajaa edes täysiä? Nappaa joku kiveen tonne rekkaan ja lokarin väliin, niin sitten lennetään. No aika maltillinen. Sen verran, että samalla vauhdilla vielä polkee ylös seuraava nousu. Sellainen tunne, että hiljalleen laskeudutaan nurmesta kohti. Kappas. Viimeiset 22 kilsaa soratietä. Nyt maistuu asfalttikin. Järvi kimmeltää siellä pellon takana. Sieltä vaarojen välistä paineltiin. Taivalta olisi vähän edessä vielä. Tervetuloa Nurmekseen. Ei oo kyllä lukkoon avaita mukana, mutta jos joku vie, niin menee toivottavasti tarpeeseen. Mä juoksen täältä sitten perille. Täällä se on pyörätallessa. Tätä tietä seuraamalla pitäisi päästä itse Nurmeksen keskustaan täältä Porokylästä. Ja nyt kun tänne asti lähettiin, niin täytyy se keskusta käydä kurkkaamassa pitkästä aikaa. Siitä on 128 Kuopioon. Mahtavia muistoja viime vuoden takkaa siltä reissulta. Pari purkkia mehua ja sipsuja kävi hakemassa. Valtimolta asti on tänne vartavasti roudattu yksi olunen, niin se pitää jossakin järvenrantaspotissa käydä vetäsemässä. Ai vitsi! Veden päälle pystytettyjä venetalleja, nuo symppiksiä. Veneilyssä on mun mielestä jotain samanlaista hienoa kuin pyöräilyssä. Velipoika tykkää purjevenneellä ajaa. Se on harrastus, jota ihailen. Toisaalta itse tykkään kaksipyöräisestä ja kuivasta maasta yhtä lailla. Mutta venesatamat, kesä, tuuli, aaltoileva järven pinta.
On ainakin lämmintä. Oli se kaiken vaivan väärtiä kyllä. Jotenkin sillä soratiellä oli semmonen, no tiesi, tämä on hauskaa, tämä kestää jonkun aikaa. Se oli todella kyllä tämän kesän hiekkatiepyöräilyn kruunaus tuossa. Mulla on kaipaus maantielle takaisin, asfaltille, ajamaan maantiepyörällä. Mikä nautinto, kun sieltä mehtän keskeltä sitä pölähettiinkin yhtäkkiä kylille. Ja kappas, täällähän on kauppa. Tietä se niin erämaassa ollakaan. Kartasta vähän kattelin ennakkoon, että täältä löytyy tämmöistä satama-aluetta. Todennäköisesti täällä olisi jotain tuosta justiin kyläbaaria ja kesäkahvilaa. Justiin äsken tuossa kaupalla jäätelöt söin. Prioriteettina oli, että nyt ainakin käydään kaupassa ja hommataan jotakin, millä helteensä selviää ja millä jaksaa sitten, mikä voimi jaksaa täältä vielä takaisin kesäpaikalle tommosen vajaan 30, mitä tästä ehkä tulee. Muutama kilsa tulee tuossakin, kun ajattelin vielä lähemmäs keskustaa Polokasta. Nautitaan nyt oluet tämmöisessä omatoimibaarissa. Kokemuksesta vahva suositus. Kannattaa mennä tuota rantaviivaa seuraavaa kevyen liikenteen väylää pitkin. Nyt sitten aion ajaa vähän matkaa Kuopioon päin. Sieltä etsiä sitten valtatie 6. Mulla on tämmöiset pomppivat eväät. Rinklessipurkista kun hyppää tuo kansi pois, niin hyppää kyllä sipsutkin. Pohjois-Karjalassa ajetut lenkit on hyvää PK:ta. Pikainen karttatutkimus osoitti minulle, että hieman mutkitellen päätiehen nähden kulkee Jokikylän tie tässä sivussa, mutta ei se muutaman kilometrin mutka haittaa, kun samaan suuntaan mennä ja tie on pienempi. Kerran kun sitä viime kerralla ajeli isoja teitä täällä päin, niin mennään nyt näitä pieniä, jos mahdollista. Jännittävää vikisevää ääntä. Melkoisen rauhallista taivalta tähän loppupuolelle.
Samaten kuin oli reitin alussa. Tämä on vaan rennompaa, kun reitti on asfalttia. Just kun pääsin kehumaan, että asfalttia, niin kappas täällä päättyy päällyste. Taas on gravel edessäin. Nyt löytyi niin tämmönen symppi randohotelli, että täällähän pitää istahtaa mehutauolle. Penkki on hieman kaponen unien ottamista varten. Paikka on kuitenkin suojaisa. Kaikelta muulta paitsi kärpäsiltä. Ai ai. Karhunpää-niminen kylä. Taas asfaltilla. Valtimolle 4 kilsaa. Mä pääsen kohta uimaan. Ja tämä Karhunpään tie Jokikylän tie etappi nyt taakse. Kannatti ajaa. Tässä vaiheessa päivän aventyyrit on nähty. Gravelit polettu ja Nurmes vierailtu, nautittu virvokkeita ja kaupasta haettuja laatueväitä. Laatupyörällä polkemisen lomassa kesälomalla. Edessä vielä uinti. Ja nyt hyvä ystäväni on tullut aika kiittää sinua siitä, että olet kahtellut tämä pyöräilyaiheisen videon tekeilleen. Toivottelen iloa ja rauhaa sun päivääsi. Takku varmasti tavataan jossakin joskus pyöräilyaiheisten jutuyrittäjän merkeissä seuraavalla kerralla. Kiitos kun olit tällä kertaa mukana. Heippa!